Jukka Koskinen, sä oot Jääpalloliiton nuorisovaliokunnassa puheenjohtajana, liitohallituksen jäsenenä. Nyt on menossa P15-finaaliturnaus täällä Varkauden Kämärillä. Kerropa vähän, että miten on sun mielestä tämä turnaus edistynyt? No, turnaus on mennyt ihan suunnitelmien mukaisesti, että aikataulussa on pysytty. Ainut mikä tässä on ollut tietysti vähän huono, niin on nämä kelit. Eilen oli sateinen päivä ja tämä aamupäivä niin on vähän niin kuin pelin tasoja laskenut, mutta nyt onneksi säätiedotukset näyttää kyllä tälle päivälle ihan hyviä, joo, hyviä kelejä, ja toivotaan, että pysyy tällaisena tämä keli. Hyvä. Jos katsotaan vähän isompaa kuvaa meidän junnupäinnyn tilanteesta tällä hetkellä Suomessa, minkälainen näkökulma sulla on, että miten eri seuroissa, yhdistyksissä junioripäinny jaksaa tänä päivänä? No, mehän on saatu tuossa sanotaanko neljän vuoden aikana niin harrastajamäärät hieman jopa kasvamaan, että voidaan ajatella niin, että kun ikäryhmät on pienentynyt, niin ollaan jopa positiivisesti ajatellut markkinaosuutta jopa pikkusen nostettu. Kyllä, kyllä. Eli nyt täytyy vaan saada tämä P11, P13, P15 hyvät harrastajamäärät pysymään sitten sinne P17 ja 21 ikäluokkiin, että siellähän meillä aina isommissa ikäryhmissä niin haasteita riittää. Se 17 on hankala tietyllä tavalla sarana ikä, että tulee lajivalinnat, kouluasiat, tämmöiset eteen. Onks liitolla jotakin pientä suunnitelmaa siitä, että miten koulujen kautta tai opiskelupaikkojen kautta voitaisiin poikia pitää paremmin lajiparissa ja myös tyttöjä? No, kyllähän tietysti tämä nuorisovaliokunnan yksi tärkeitä töitä on myös tätä koululaisjääpalloa lähteä kehittämään. Sitä on nyt niin kuin parin vuoden aikana pyritty kehittämään ja on monella paikkakunnalla tehty hyvääkin työtä koululaisjääpallo eteen, ja sieltä saadaan niitä nuoria voimia sitten nousemaan. Ja tietysti sarjajärjestelmien kehittäminen ja kauden pidentäminenhän se on aina semmoinen haaste, että saadaan kautta pidennettyä toimintaa. Että kyllä, joo. Siinä meillä löytyy haasteita kyllä, ja kesäjääpallokoulut Ruotsissa on hyvin tärkeitä sellaisia, missä saadaan niin selkeästi sitten nousemaan sitä tai kasvatettua sitä kauden pituutta. Kyllä. No, entä jos katsotaan kansainvälisesti tätä kautta? Nythän on Venäjä voittanut kaikki ikäluokat, kaikki mestaruudet. Joo, näin on. Miten nuorisovaliokunnan puheenjohtajana katsot tätä nuorten menestystä eri ikäluokkamaajoukkueiden kautta? Joo, tänä mä olen ollut erittäin positiivinen. Mä oon itse ollut nyt 5 vuotta nuorisomaajoukkueiden toiminnassa mukana ihan tuolta 15-vuotiaasta saakka. Ja tänä vuonnahan P19 joukkueeni niin hieman nuorehkolla joukkueella niin saavutti MM-hopeeta. Tosiaan hieno saavutus. Ja P17 pelasi äärimmäisen hyviä pelejä. Kyllä. Pelejä myös Norjassa, ja ennen kaikkea P15, mikä on tehnyt hyvää projektia nyt useamman vuoden, niin kans loppuottelussa täpärästi hävisi maailmanmestaruuden. Eli mun mielestäni ihan hyvältä näyttää kansainvälinen toiminta tällä hetkellä Suomen osalta, että meillähän on huomattavasti kapeampi se kärki. Kyllä, kyllä. Joo. Monella muulla, niin kuin Ruotsilla ja Venäjällä, mutta niin sanoisin, että näissä ikäryhmissä niin se ihan meidän terävin kärke niin kulkee ihan samalla tasolla kuin meidän näiden kilpailijamaidenkin huiput omassa ikäryhmässään. Että aivan oikein. No, entä tähän loppuun? Haluaisitko antaa jääpallon väelle jotain mietittävää koskien tulevaa kevätkokousta ja sitä edeltävää valmistelevaa palaveria? Minkälaisia terveisiä lähetät jäsenyhdistyksille? No, kyllä mä ennen kaikkea peräänkuulutan sitä valmistelevan päivän osuutta. Eli tässä nyt on vuosia niin sarjajärjestelmien järkevyydestä juteltu, että millä tavalla missäkin ikäryhmässä pelataan. Mä oon niin viestiä laittanut kaikille, että tulkaa ihmeessä lauantaina 17. päivä keskustelemaan. Se on ainut paikka, missä voidaan vaikuttaa seuraavan vuoden sarjajärjestelmiin. Joo. Et joukolla vaan mukaan sinne ja osallistumaan. Enää sitten syksyllä on turha lähteä niitä ehdotuksia tekemään. Juuri näin. Kiitoksia, Jukka, haastattelusta. Kiitoksia.